to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand. Moi! Tervetuloa meidän uusimman videon pariin. Mikäs? Ja tänään Lucia ja mä vastaan teidän kirjoittamiin kysymyksiin. Ja myös minä ja Papa. Mikäs Ronja tänään selvii? Jäädäänkö me tänne Lappiin vai ei? Vai muutetaanko me takas Helsinkiin? Eli me paljastetaan tällä videolla meidän tulevaisuuden suunnitelmat. Laita peukkua, jos oot odottanut niiden kuulemista. Kiitos kaikille, jotka olette lähettäneet viestejä. Tervetuloa meidän kuetaahan. Moi Papa ja Mutu. Hei. Ja moi kaikki siellä ruudun takana. Aika ylivoimaisesti voin sanoa, että tämä on se perheen kesken oleminen. Ja aika paljon olen miettinyt, että kuinka onnekkaita ollaan, että voidaan kokea. Tällainen vuosi. Tällainen vuosi, kyllä. Mm. Koko perheelle on ollut kuitenkin tosi hieno. Hieno ja rikas. Niin, mä luulen kanssa, että tämä on ollut koko meidän perheelle niin upea vuosi. Parhain asia on tää niinku luonto. Tää on niin ihanaa. Mä rakastan ääniä ja eläimiä. Mut mä vihan kävelyä ja hiihtämistä. Ronian kiusaaminen. Yes! Yes! Se oikeesti. Sen päällä mä pomppisin. Se kun me muutettiin tänne, se oli niin kivaa. Ja tää on. Me saadaan ehkä kissa ja tää on sen kissan lelu. Koska meillä on hiiriä. Oikeesti kun sä oot avannut ton meidän kodin oven, niin sä oot suoraan luonnossa. Se on ollut mun mielestä tosi hienoa, että ei ole tarvinnut lähteä minnekään mennäkseen luontoon, mennäkseen hiihtämään, mennäkseen metsään kävelemään. Jo pelkästään se, että katsoo ikkunasta tulossa, niin siinä on se luonto, mutta tuossa on hiihtoreitit ja tuossa on järvi ja moottorikelkkareitti alkaa tuosta edestä. Ja Voimistelua ja ratsastusta, mutta mä en ole pitkän aikaa käynyt tytin selässä. Mä harrastan auroravoimistelua ja mä harrastan ratsastus. Mä haluaisin aloittaa sitten tämän koronajutun jälkeen taas. Hiihtoa harrastettu ja juoksua ja kävelyä. Koskettelua. Niin. Etäkoulusta. En mä oikein tiedä. Koulussa näkee kavereita, mutta etäkoulussa saa tehdä jotenkin paljon rennommin. Niin, mutta oikea koulu on paljon kivempi, kun siellä näkee kaikki mun parhaat ystävät. Oli niin se puoli kuukautta on ollut lunta ainakin. Mun mielestä mä oon ehtinyt melkein kokonaisen viikon lokakuussa jo hiihtää, muistaakseni. Onko sä alkanut kyllästyttää? No ei oikeastaan. No ollaan! Kyllä mun puolestaan voisi vaikka myös koko kesä olla lunta, että ei tarvitse enää voimaa. Oot sä tosistas! Jatkaa kuitenkin hiihtämistä. Ympäri vuoden. Jos ette ole tutustunut tähän meidän projektiin, niin siitä on tehty ihan oma videonsa silloin, kun me ollaan lanseerattu tää. Eli voitte käydä tuosta videon ylänurkasta klikkaamassa näihin taustatietoihin. Vuodeksi muutettiin ja tehtiin Sodankylän kunnan kanssa yhteistyösopimus, että kerrotaan tästä meidän vuodesta vaihtovuosi Sodankylässä sarjassa joka viikko täällä YouTubessa. Ja tää vuosi päättyy siis 31. heinäkuuta 2020, eli meillä on vielä aikaa touko. Kesä, heinäkuu. Tässä on 3 kuukautta. Miltä se tuntuu? Jännittävältä, kun on vielä kesä. Kesällä ei ole vielä asuttu. Niin, meillä on vielä koettu Lapin kesää. Ja koettu Lapin kesää. Että myös vielä hieman jännittää, kun koska ne hyttyset tulee ja mitä tapahtuu ja mitä kesällä tehdään. Nyt kun ei kohta ei ole enää lunta tai ei kohta, mutta jossain vaiheessa lumet sulaa ja mitä silloin tehdä, jos ei voi lähteä hiihtämään. Ja joo, mä haluan pikkusiskoa. Todellakin pikkusisko. Mä en. Mulle tää ihan vaan. Tää. Tai sit tyhmän pikkuveljen. No eniten varmasti tätä luontoa. Se rauhallisuus ja niin mulla varmaan se rauha ja sit se niinku tavallaan kyllä mä arjen rauha. Ja mä luulen, että vasta kun on siellä etelästä takaisin, rupeaa oikeasti kaipaamaan
oikeasti asioita, jotka ehkä en nyt pysty sanoa? Ystäviä. Joo, ystäviä. Mut ei tule onneksi ikävä perhettä. On ikävä niin paljon. Perhe on koko ajan rinnalla. Ja papahan, sä et ole käynyt kertaakaan Helsingissä koko tämän vuoden aikana. Ei. Onko sulla tullut ikävä Helsingistä mitään? No ei oikeastaan. Ei ollut sellainen, että on pakko päästä. Meillä olisi tarkoitus kesäkuun alussa mennä viikoksi Helsinkiin, mutta saa nähdä, voidaanko mennä. Mutta mikä on semmoinen asia, mitä sä konkreettisesti kaipaat Helsingistä, jos ei oteta nyt ihmisiä mukaan? Esimerkiksi mä kaipaan Helsingistä sitä, että voi tilata ruokaa kotiin. Ehkä eniten että se vapaus, että voi tavallaan mennä pariksi tunneksi johonkin katsomaan. Ja... Eli sä oot kaivannut kuitenkin eniten sitä, että sä voisit mennä katsoa jalkapalloa spontaanisti ystävien kanssa lähibaariin. Tietysti ehkä se tunnearvo, joka on siellä omistusasunnossa, on ihan eri tavalla kuin sä oot jossain vuokralla. Mutta tää on kuitenkin aika sellainen kysymys, että mikä on parempi, joku iso talo tai joku pieni ähdäs. Helsingin, koska täällä Lapin kodissa ei ole niin hienoja seiniä. Mäkin oon Helsingin puolella. Mä en tykkää hiiristä, seinästä, kylmyydestä ja hämähäkeistä. Ja mä, sitä täällä siis. Ja mä en tykkää myös katosta. Mut meidän huoneesta mä tykkään. Koti. Joo, joo, tavallaan joo. Oliko sulla semmonen olo alusta asti vai onko se nyt tullut niinku ajan kanssa? No, aika alusta asti. Mun mielestä ne on ollut. Mulla on kans ollut ajan. Kyllä, joo. Koska ihan siis alusta asti. Nopeasti. Kun... Kuitenkin se varmasti se johtuu, että ihmiset on ollut kuitenkin tosi... Että me olemme olleet kuitenkin tervetuleita tänne Vuojärvelle. Niin, me ajat otettu tosi Vuojärvelle ja naapurit ja kaikki on tosi kuitenkin... Vaikeinta oli se jotenkin niin kuin saada tää koti tuntumaan kodilta. Joo, tuntuu musta aika paljon jo. Kyllä se niin... Oli tosi kiva muuttaa tänne, mutta me silti mä ikävän tosi paljon ystäviä. Se on kyllä tosi iso merkitys meidän naapureilla. Me ollaan mietitty sitä ihan hirveästi, että mitä jos meillä ei olisi ollut sellaisia naapureita, kun meillä on ollut. Jos heitä ei olisi ollut alusta asti tässä, niin tämä meidän kokemus olisi ollut varmaan tosi erilainen. Niin, ainakin se ehkä se viihtyvyys. Niin, he ovat tehneet super paljon mutta... töitä sen eteen, että me ollaan viihdytty. Ja semmoinen olo, niin kuin, että meitä on pyydetty tosi aktiivisesti mukaan kaikkeen. Ja se niin kuin jotenkin, että tietää, että jos jotain tapahtuu, niin. Sulla on aina tossa joku, kuka aika, auttaa. Turvallisuuden tunne on aika tärkeä ja mukava olla sen takia, että sä tiedät, että ihan milloin vaan voisi ottaa naapuri ja se varmasti se tulee auttamaan. Tai ihan missä vaan, ihan milloin vaan. Niin. Joo, ja Ritven joukko. Mulla on niin paljon ihania naapureita. Mä rakastan naapureita. Ja me on. On. Paljon kivempaa kuin ei. Tää oli ehkä paljon kivempaa kuin Airika. Mun mielestä Helsingin koulu ja kyläkoulu oli yhtä hyviä. Siellä on niin vähän oppilaat tuolla kyläkoulussa. Se tuntuu niin omituiselta. Koko koulussa on yhtä paljon oppilaat kuin mun vanhan luokalla. Lucy, oikeasti älä rikottu. Mä oon tehnyt tän. Aivan itse. No pikkasen, mutta ei paljon. Se on ollut tuuri, että me asutaan täällä just, koska siellä etelässä kuitenkin tilanne on paljon tiukempi ja olisi ollut ehkä vaikeampi siellä. Niin, mäkin uskon, että se, että me ollaan asuttu täällä Lapissa on ollut itse asiassa meille tosi iso onni tämän koronan suhteen, koska täällä tietenkin pystyy edelleen ulkoilee paljon vapaammin. Ja, että ainut totta kai se on, että ei pysty olemaan lähikontaktissa kenenkään muiden ihmisten kanssa. Ja joitakin niin kuin retkiä ja semmoisia, mitä me oltiin suunniteltu muiden kanssa, niin on peruuntunut. Niin. Ja meidän kaikki vieraat peruuntui, mitä meidän luokse oli tulossa. Joo, aika paljon. Pääsiäisaikana piti tulla. Kuitenkin se laskettelukausikin loppui vähän aikaisemmin kuin kun olisi pitänyt. Ja parhaimmat kelit silloin edessä ja sitten just loppui. No totta kai mun niin kuin kuvauksiin se on vaikuttanut jonkun verran, että mä en ole voinut mennä kuvaamaan esimerkiksi sitä Paikalliset perheet-sarjaa nyt enempää. Niin. Kyllä mä huomaan, että se kokemus maalla asuminen tai täällä kuitenkin metsässä ja vaikka uusi työpaikka silti, että on ollut melkein
samoja asioita, mitä mä oon tehnyt, mutta kuitenkin se työyhteisö kuitenkin erilainen ja joutunut vähän sopeutumaan sitten ja oppimaan tosi paljon ja kyllä se kasvattaa ihmistä, kun joutuu kuitenkin tällaisia asioita käydä läpi. Ja esimerkiksi mä oon huomannut, että mä viihdyn tosi hyvin yksin, jota mä en aikaisemmin tiennyt. Mä luulin, että mä oon semmonen ihminen, että mä haluan koko ajan hirveästi ohjelmaa ja että mä nauttisin siitä, että mulla olisi koko ajan jotain suunniteltua. Mutta mä oonkin todennut, että itse asiassa se, että mä menen yksin jonnekin, vaikka luontoon, niin on tosi, tekee mut tosi onnelliseksi syksynä. Oot sä saanut, Papa, ystäviä täältä Lapista? Kyllä, voin sanoa. Kyllä mä oon saanut. Onko se sun töistä tai? No enimmäkseen ehkä töistä. Ja ihmisiä, jotka voi oikeasti luottaa. Ja se on tosi kiva. Niin. Koska mä en ainakaan niinku ajatellut välttämättä, että ehtii vuoden aikana saada niinku ystäviä. Mä oon ajatellut, totta kai, että ehtii tutustua paljon ihmisiä. Tietenkin tää työ, että kun moni tietää meistä aika paljon asioita täällä, niin se on helpottanut sitä tutustumista. Mutta tavallaan se on myös ollut aika outoa, eikö se ookin? Kun tavallaan ihmiset tietää jo sun asioista. No se on ollut aluksi kuitenkin aika paljon ajattelin siitä, kun menen johonkin paikoihin, vaikka mä muistan siellä aluksi, kun olin siellä töissä kuitenkin jo aika monta kertaa tuli sellainen olo, että kuitenkin ihmiset tiesivät jo mitä mulle on tapahtunut tai miten mulle kuuluu tavallaan, että ei ehkä mennyt ehkä perinteisellä tavalla, miten ihmiset tutustu toisiaan, kun toinen osapuoli jo tiesi. Ei etukäteen mitään. Ei. Eli te olette ollut yli kuukauden kahdestaan? Joo. Mikä se on ollut korona-ajassa kivointa? Leikkiminen Lucian kanssa. Onko teistä tullut parempia ystäviä? On. On tullut paljon parempia. Todella parempi. Mä menen istun rakas. Milloin me mentiin Mikon kanssa sinne yöretkelle? Se oli niin. Se tunturivaellus. Joo, mutta mä vihasin sitä kävelyä. Mutta yöllä oli tosi mukavaa. Mokkapala. Mistä sä tiesit? Mokkapala tai muffinsit? Mut ne muffinsit oli aika pahoja. Tylsintä mun mielestä on ollut se, kun on tylsää. Tylsintä on musta ollut, kun ei ole kesä ja ei saa leikkiä hiekkaleluilla. Pimeässä ajaminen on edelleen sellainen asia, joka oli ahdistava. Niin, liikenne, siitä me ollaan puhuttukin aikaisemminkin jo videoilla, että se pimeässä ajaminen oli tosi rankkaa. Muuten mä en kokenut sitä pimeätä aikaa rankaksi. Siis niin kuin, että se, jotenkin se kaamosaika, mitä hirveästi kaikki varotteli, niin mä en kokenut, että se itse kaamos olisi ollut muuten jotenkin rankkaa. Se meni ihan niin kuin aika nopeasti. Ovatko ihmiset Lapissa sun mielestä yleisesti ystävällisiä? Kyllä. Niin munkin mielestä. Ei voi sanoa mitenkään, että olisi ystävällisempiä tai vähemmän ystävällisempiä kuin Helsingissä, mutta ainakin ihmisillä musta tuntuu täällä enemmän aikaa kohdata. Joskus mä luulen, että ne ihmiset vähän yli ystävällisiä. Että harvoin on ihminen, että ei oikeasti tiedä yhtä kuka sä oot. Mun mielestä ne on, että melkein kaikki jollain tasolla siellä koulussa mä oon opettajana. Niin on tietenkin, sä tunnet sitäkin kautta, niin. Kun on paljon oppilaita. Miltä se tuntuu muuten olla opettajana tämmöisessä kunnassa, kun ethän sä Helsingissä, sä asuit niin ihan eri paikassa. Onko se jotenkin vaikuttanut? No siihen tottuu mun mielestä niinku. Siis sua ei häirinnyt se, että kaikki ei, tuntuu? Ei oikeasti. Niinkö sua muistat? No rehellisesti sanottu voin sanoa, että on ollut ehkä hieman helpompi täällä sen takia, että mulla oli vähemmän tunteja, mitä yleisesti mulla on ollut. Ja kun opettaa vaan yksi oppiaine, se on helpompi, että jos opettaa kakkaa. Niin sä et ole opettanut nyt terveystietoa? Joo, terveystietoa kuitenkin, ja mä huomaan, että on paljon helpompi monella tavalla ja kuitenkin. Mutta muuten työtehtävät on ihan samanlaisia asioita ja samalla tavalla opettanut. Ja onko jotain eroa espoolaisilla ja lappilaisilla lapsilla? Ei mun mielestäni loppupeleissä kuitenkin suurta eroa ollut. Samoja ongelmia ja samoja asioita törmää koko ajan. Tuntuu, että mä oon täällä löytänyt semmosen sisäisen rauhan elämääni, mitä Helsingissä mulla ei ole ollut. Et mulla on ollut Helsingissä tosi vahva aina semmonen tosi stressaantunut olo ja semmonen niinku, semmonen ylimääräinen sydämen syke
niin täällä sitä ei ollut. Ja se katosi siis ihan ensimmäisenä päivänä, kun me muutettiin tänne. Se on niin kuin, mä uskon, että se liittyy tosi paljon tähän metsään ja luonnosolemiseen. Ja että siitä tulee niin paljon tasapainoa, että sitten se tavallaan kokonaiselämän semmoinen kokonaisahdistus on paljon pienempi tämmöisessä ympäristössä. Ollaan. Mä oon onnellinen. Mä oon onnellinen siitä, että täällä on niin kaunis maisema. Perheen kanssa olo. No paras muisto on sen, kun mä aloitin koulun ja mä koko ajan pelkäsin, mutta se olikin tosi ihan kiva. Se oli mun paras muisto. Mua pelotti, että niin mä en sovi joukkoa, että mä en saisi ystäviä, mutta sit mut otettiinkin tosi hyvin joukkoon. Mut heti kun me tultiin kouluun, niin kaikki ei heti ollut ystäviä. Ja sitten kun me seuraavan päivän tultiin, niin kaikki ja tunsi meidät ja tuli meidän kaa. Kyllä vähän se. Minkälaisissa tilanteissa? No, ehkä tietoja sanoja tai jotakin tulee. Ehkä matkittu. Niin mä huomaan kans, että jos mä puhun jonkun paikallisen kaa, joka puhuu vapaasti miesiä, niin sit mä saatan sanoa miesiä sille. Niin. Tuleeko sulla mitään ärsyttävää mieleen? Hirveästi ihmiset aina haluaisi kuulla jotain negatiivista myös. Ja täytyy sanoa, että on niinku ollut hyvä tämä vuosi, että on ollut aika vaikea löytää mitään hirveästi negatiivista tai semmoista. Mä oon ainakin kokenut tämän vuoden niinku kaiken kaikkiaan niin semmoisena niinku positiivisena, että sitä on asennoitunut, että tämä on niin erilainen kuin Helsinki. Ei ole motonettiä eikä vilteema tai jotakin vaikka tietynlaisen ravintoloitu, mutta niin, no, ei se oikeastaan kyllä se pizzeria, mikä on, se on kyllä yhtä Alariesto on hyvä, alariesto on hyvä. Kaikki on tottumuskysymyksiä. Joo, nimenomaan tottumuskysymys, että nyt on aika vastata teiltä eniten tulleeseen kysymykseen, joka liittyy siis siihen, että mitä me tehdään ensi vuonna. Jäädäänkö me tänne vai ei? No, haluatteko te jäädä Lappiin asumaan? Kyllä. Mä haluaisin olla täällä vielä yhden vuoden ja sitten mennä vaikka Helsinkiin vaikka viikoksi ja mennä meidän mekille tai meidän kotiin tai meidän serkkojen luo. Tulee kuitenkin toi jatkovuosi Sodankylässä. Meille tulee jatkovuosi Sodankylässä. Jatkovuosi Sodankylässä ja on ollut kuitenkin yhteinen päätös ja ollaan kaikki ihan sama mieltä. Ja mutta ei se ollut helppo, koska no ei ollut helppoa ja kuitenkin olemme löytäneet ratkaisu siihen, mitä me haluttiin ja me ainakin ollaan tyytyväisiä. Mulle tämä päätös on ollut helppo alusta asti. Siitä päivästä asti, kun me muutettiin tänne, niin mulla on ollut semmoinen tunne, että mä haluaisin jäädä tänne pidemmäksi aikaa. Ehkä papa, sulla on ollut eniten se, että sä olit asennoitunut, että me tullaan tänne vaan vuodeksi ja sun on pitänyt sitten niinku miettiä. No kun mulla oli tavallaan mulla on tietysti tässä päätöksessä yksi tosi tärkeä mun työtilanne on täällä ja siellä etelässä. Täällä mulla oli vuoden sopimus ja niin sulla oli vuoden opettajan sijaisuus. Joo, sijaisuus. Sitten mulla on vakinainen työpaikka siellä etelässä ja en mä vielä halua ollenkaan vaihtaa alaa, koska mä oon tehnyt paljon työn eteen, että saan tehdä sellainen työ, mitä mä haluan. Siitä kuitenkin nyt, kun on tullut toinen ratkaisu, joka saan vuodeksi opiskella ja vielä miettiä, mitä mä haluan. Ja tietysti se varmasti kasvattaa aika paljon. Eli me ollaan nyt jäämässä siis vuodeksi lisää ainakin tänne. Eli katsotaan nyt vuosi kerrallaan niin sanotusti. Ja papa, sä jäät opintovapaalle? Ensi vuonna mä oon opintovapaalla. Ja sä suoritat sun terveystiedon pätevyyden? Joo, mulla on jo siinä aineopinnot suorittamatta ja on tarkoitus suorittaa. Silloin tuli vähän kuin erilainen vuosikin. Niin ensi tulee. Vuonna, ja me ollaan vähän niin kuin nyt. Vähän niin kuin joo, nyt korona-aikana. Tytöt menee kouluun niin. Ja me ollaankin kahdestaan kotona. Joo, ja tytöt suorittaa tai jatkaa siellä samassa koulussa. Ja joo, tytöt jatkaa samassa koulussa. Mun vaihtovuosi Sodankylässä sarja ei jatku Sodankylän kunnan kanssa, mutta toki mä tuun kuvaamaan ensi vuoden aikana myös videoita täältä, mutta tullaan näyttämään laajasti muutakin Lappia kuin Sodankylää ensi vuoden aikana. Ja sitten multa tulee ensi syksynä podcasti. Kerron siitä sitten enemmän. Se liittyy kans Lappiin ja lappilaisiin ihmisiin. Ja sitten toiveena olisi kirjoittaa lasten satukirjasarja yhdessä Ronian kanssa. Mut eli ensi vuonna Lapissa ollaan edelleen.
päätös on tehty. Hiihdetään. Hiihdetään, retkeillään. Toivottavasti päästään vähän enemmän vielä telttaille, tekee muutama joku ihana syysvaellus yhdessä. Ja mä otan kanssa tosi paljon Lapin kesää. Tuli vaan sellainen olo, että me ei todellakaan olla vielä nähty kaikkea, mikä täällä voi niinku olla. Niin. No mitä sä haluisit, Papa, muuttaa tässä meidän kodissa? Me ollaan jäämässä tähän Vuojärven taloon nyt vielä vuokralle. Niin onko sulla jotain konkreettisia toiveita, mitä sä toivoisit, että täällä olisi niinku tää meidän talossa erilaista? No, puusauna. Niin, puusauna varmasti, tai puukiuas ainakin meidän saunaan. Joo. Sitten, no musta olisi ihanaa remontoida tätä taloa enemmänkin, mutta niin kauan kuin me ollaan nyt tässä vuokralla, niin niin kauan ei ehkä sit sellaiset haaveet kuitenkaan ole realistisia. Mikä meistä olisi ehkä kiva kokeilla ensi vuoden aikana? Tää ei ole vielä päätetty tällaista, mutta se on yksi semmoinen meidän pieni unelma, että me voitaisiin kokeilla vähän semmoista niin kuin majoitustoimintaa mahdollisesti tässä meidän ohessa. Ja sitten ehkä semmoista, että meidän kanssa voisi, vaikka jos reissaatte täällä Lapissa, niin tulla tekemään jotain retkiä ja niin kuin semmoista pientä ohjelmapalvelua voisi olla ensi vuoden aikana tulossa myös. Mutta näistä sitten kerrotaan tarkemmin, kun ne asiat varmistuu. Ja tietenkin myös täytyy katsoa, että mikä tämä maailman tilanne ylipäätänsä on. Teiltä oli tullut myös kysymys, että onko korona vaikuttanut tähän meidän päätökseen jäädä tänne Lappiin. Niin ei. Ei koronalla ollut oikeastaan tämänkaan mitään tekemistä. Me oltiin tehty tämä päätös jo ennen tätä korona-aikaa. Ja suosittelisitko sä Lappiin muuttaa? Muille. Kyllä suosittelen, että ilman muuta, että se, että minkälainen kokemus voi saada täältä asumisesta on ihan, voi olla vaan mun mielestä niin vaan plussa. Niin, ihan sama, kyllä. Siis kyllä suosittelen. Ja jos on mahdollisuus kuitenkin vähintään mun mielestä ne ainakin vuodeksi, koska pystyy kokemaan kaikki, mitä täällä voi. Kuitenkin meillä vielä puuttui kesää, mutta kuitenkin 9 kuukauden aikana voin sanoa, että ei ole melkein 2 samanlaista päivää. Ja ensi vuonnakin varmasti tulee erilaisia. Niin, varmasti. Että koska nythän on ollut eniten lunta 100 vuoteen täällä Lapissa. Et Sodankylässä on tehty suurin lumiennätys ikinä tänä vuonna. Eli me ollaan sinänsä oltu myös historiallisena vuotena täällä. Mä suosittelen mun kavereille kaikki Lappiin muuttamista, jos mekin asutaan täällä. Niin. Mut jos me ei, mut niin meillä on jo meidän ystäviä täällä Lapissa. Niin, mut 1300. Katsotaan, jos vielä tulee muutamaa hyvää päivää, silloin voi vielä panostaa. Kiitos, kun olette olleet täällä Lapin vuotena meidän mukana. Ja tämä jatkuu vielä 3 kuukauden ajan. Pysykää mukana. Laittakaa toiveita, mitä videoita toivoisitte vielä näkevänne tästä 3 kuukaudesta Sodankylässä. Ja kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Ja kiitos kaikista kysymyksistä. Ja kiitos, Papa, kun jaksoit myös vastailla. Kyllä. Olla kamera edessä. Moikka! Täällä on täällä vaan puut heiluu ja linnut laulaa. Ja täällä ei ole mitään sellaisia kaupunkilaisia päiväkoteja keskellä pihaa ja kaupungissa. No ei nyt ihan keskellä pihaa, mutta eikä metroja. Ei niin. Sit yhtään. Ei sit yhtään metroja. Ei yhtään ole metroja. Ei yhtäkään. Hei hei! Hei hei!